Erityisen hyvää tätä vuotta vaan kaikille. Täällä Joona, ensimmäistä kertaa vuonna 2024. Mites teillä menee? Toivottavasti teillä on vuosi saanut hyvän alun ja olette innoissanne siitä kaikesta, mitä tänä vuonna on tulossa. Mä toivonkin, että jokainen teistä pyrkii tästä vuodesta tekemään itsensä näköisen, mikä tekee teistä ihmisenä just sut. Toteuta niitä asioita, mistä sä eniten nautit elämässäsi. Useimmilla ihmisillä uusi vuosi alkaa itsensä reflektoinnilla. Monet haluaa esimerkiksi jotain muutosta siihen normaaliin oravan pyörään. He haluaa jotenkin kirkastaa heidän arkeaan tai tehdä sitä jotenkin merkityksellisemmän. Esimerkiksi monet ihmiset alkaa vaikka käymään kuntosalilla, ja sen takia tammikuu on aina ihan täynnä salilla. Mutta sitten taas helmikuun kohdalla niistä puolet on jo lopettanut sen takia, että niillä on tullut joku tekosyy, minkä varjolla ne ei enää jaksa käydä. Esimerkiksi joko jaksaminen tai on liikaa kiiretä tai jotain vastaavaa. Me rakastetaan tehdä turhia lupauksia. Me aina halutaan mennä uuteen vuoteen sillä fiiliksellä, että tänä vuonna mä oon new me, paras versio itsestäni. Usein mä oon tykännyt aloittaa vuoden kertomalla, että mulla on jälleen kerran jotain suureellisia projekteja, mitä mä haluan toteuttaa ja niin edelleen. Mutta musta tuntuu, että tämän vuoden tavoite on se, että niitä juttuja, mitä mä oon aloittanut, mä haluan niitä saattaa päätökseen. Esimerkiksi, mitä tänä vuonna mä haluan saavuttaa? Tänä vuonna mä haluan saada Plarkin viimein valmiiksi, eli mun oman lautapelini, jonka perään aina kysellään, että no Joona, onko se nyt joskus tulossa kauppoihin? Ja mulla on iso tahtotila, että tänä vuonna se tulee löytymään kaupoista, joten mä tuun Plarkin hakkaamaan loppuun, ja sen jälkeen mä aloitan saman tien tekemään uutta lautapeliä, koska mulla on tällä hetkellä jo Plarkin jälkeen kaksi muutakin lautapeliä, mitkä on yllättävän hyvällä mallilla suunnitteluiden suhteen, joten mä haluan niihin laittaa aikaa. Lisäksi mun hyvän ystäväni Torpen videopeli Koura, johon mä itse teen tosiaan level designia, sen mä haluan omalta osaltani saattaa niin pitkälle kuin mahdollista, jopa mahdollisesti valmiiksi asti, jokaisen tason suhteen. Ja lisäksi saattaa olla, että mä ehkä tuun kirjoittamaan jälleen kerran jotakin. Mä oon tykästynyt todella kovasti kirjojen kirjoittamiseen, joten mä näkisin, että haluaisin tehdä sitä vielä lisää. Ylipäätään kiitokset jälleen kerran siitä innostuksesta, mikä teillä on ollut noihin kirjoihin. Jouluna useat oli toivoneet sitä lahjaksi ja mä sain paljon somessa postauksia, että mä sain Johnny Veden kirja ja se on aina mieltä lämmittävää, koska noihin menee ihan älyttömästi duunia, niin se on mahtava saada sit siitä kiitosta, joten kiitos myös teille. Ennen kuin mä painuin joululomalle, meillä oli hyvä buuki täällä YouTuben puolella. Mä tosiaan julkaisin päivittäin videoita ja aloin tekemään myös ihan tällaisia perus Let's Play-videoita YouTuben puolelle. Mä tykkäsin siitä meiningistä, en oo varma pystynkö ihan aina joka päivä tuottamaan videota, mutta mä pyrin jälleen kerran rummuttamaan aika kovalla tahdilla videoita ja pitämään ne itselleni kevyinä ja kivoina, jotta mä pystyn sitten niitä pääprojekteja tehdä pääluontoisesti. Eli videot, mä teen niitä ikään kuin harrastuksena tänäkin vuonna. Ja myös satunnaisesti mä teen keikkoja, niin kuin mä oon tehnyt jo pitkän YouTube-urani ajan. Ja totta kai, jos teitä kiinnostaa joskus saada Joona käymään teillä vierailulla, niin pistäkää vinkkiä jonnekin kirjastoille, kouluille, ihan mihin tahansa tahoille, joka pystyisi sitten olla yhteydessä muhun. Mä erittäin mielelläni matkustelen ympäri Suomen moikkaamassa teitä ja inspiroimassa teitä, tai en mä tiedä, läpsimässä vähän poskille. Ja jos vielä puhutaan työjutuista, niin mä haluan myöskin edistää niitä mun muita tavoitteitani elämässäni. Eli mä haluaisin joskus kokeilla sitä selostamista ja juontamista. Mä yritän jalkaani saada yhä enemmän sinne. Sitten mä haluan myöskin lisää kokeilla mun käsikirjoittamistani muissa jutuissa. Esimerkiksi mä joskus tein oman lastenohjelma-käsikirjoituksen. En yllättäen saanut siihen ketään mukaan, että saisin oman lastenohjelmani tehtyä, mutta mä haluan kokeilla käsiäni useissa eri asioissa. Tämä kaikki kuulostaa tosi paljolta ja sitä se onkin. Tämä tulee varmasti olemaan jälleen kerran kiireinen vuosi, mutta mä myös näkisin, että tämä tulee olemaan hyvin mieluisa vuosi. Mä olin viime vuonna pitkään Japanissa. Tänä vuonna tuskin on tulossa mitään sellaista vastaavaa reissua. Mä haluan joskus taas pitkäksi aikaa Japaniin. Mulla on nyt jo tullut uudestaan se hinko, että sinne täytyy päästä. Mutta mä luulen, että tämä vuosi ollaan ihan vaan Suomessa ja rauhoitutaan tekemään niitä juttuja, mitä haluaa. Mulla on ylipäätään kesällä jo paljon suunnitelmia. Mä haluan ehkä enemmän maakuntamatkailla Suomen sisällä ja käydä Suomessa sellaisissa turistikohteissa, missä mä en ole jostakin syystä vielä käynyt elämäni aikana, joten ehkä kesän tavoite esimerkiksi tulisi olemaan se, että kartoitetaan Suomesta ne kiinnostavat paikat, missä mä en ole vielä käynyt, ja otetaan Suomesta kaikki irti. Töiden ohella mulle on myös tärkeää, että mä saisin mun harrastuksia ylläpidettyä, eli kuntosalilla käyntiä, mä haluan pitää mun kunnostani huolta, sit mä haluan kirjoja lukea, mä oon innostunut siitä tosi kovasti. Viime vuonna mä luin yhteensä 15 kirjaa, joka on enemmän kuin pitkään aikaan, ja tänä vuonna mun tavoitteena on lukea yhä vaan enemmän kirjoja, yritetään rikkoa 20 kirjaa tänä vuonna. Mä haluan lisää pelata lautapelejä, mä haluan lisää urheilla, mä haluan lisää
Complete tai jotain videopelejä, mitkä jostain syystä mulla on jäänyt hyllylle pelaamatta läpi. Mä haluan tehdä omia sarjakuvia, mä haluan opetella tekemään lisää uusia ruokalajeja. Mä haluan, että mun elämässä on asioita, jotka ruokkii mun omaa mieltäni. Ja mun mieltäni mä ruokin sillä, että mä opettelen uusia taitoja tai luen uusia kirjoja, omaksun sieltä uusia ideoita ja saan ylipäätään pyöriteltyä aivoissani kiehtovia asioita. Ja sit näitten lisäksi mä haluan ylläpitää mun fyysistä kuntoa, joka sit ylipäätänsä mun omaan hyvinvointiini positiivisesti vaikuttaa. Ja myös, tää on aina mulle se kaikista vaikein paikka, mutta mä yritän syödä säännöllisesti hyvin. Mä oon ollut koko ikäni erittäin huono syömäri, alipainoinen lähes koko elämäni ajan, ja mulle on se syöminen ollut aina tosi vaikeeta. Mä en tiedä, onko mulla oikeasti niin kuin joku syömisongelma, mutta mä oon sellainen, että mä uppoudun omiin asioihin niin kovasti, että mä saatan unohtaa syödä koko päivänä, ja tietenkään niin ei saa tapahtua. Mä pyrin siihen, että mä söisin hyvin päivittäin, tai edes söisin. Ehkä tämän vuoden isoin tavoite onkin se, että vaikka on paljon asioita, mitä mä haluan tehdä, mä yritän toteuttaa niitä mahdollisimman vähällä stressillä. Mä oon kokenut, että yleensä, tää nyt on varmaan aika itsestäänselvyys, mutta elämä on silloin kaikista parasta, kun sä koet mahdollisimman vähän stressiä. Joten aina jos mä yhtäkkiä koen, että ennen nukkumaan menoa mulla on ollut useampana yönä stressiä, niin mä haluan tarkalleen purkaa sen tilanteen. Mä haluan tutkiskella, mitkä asiat nyt musta aiheuttaa tätä stressiä, ja koitan pohtia, että miten mä pääsen niistä eroon, mitä asioita mun täytyy muuttaa, että mä selviän niistä. Mä haluan paljon käsitellä näitä ongelmia. Mä haluan pyrkiä tekemään itsestäni vaan kokonaisvaltaisesti mahdollisimman terveen ihmisen. Esimerkiksi se päätös, että mä teen YouTube-videota mahdollisimman harrastusmaisesti niin kuin vanhoina aikoina, niin se on yksi asia, mikä muun muassa on tehnyt tästä todella sellaista stress-freeitä. Koska jossain kohtaa, kun aina yritti kehittää paremmaksi videontekijänä ja bla bla bla, niin sit se meni jossain kohtaa stressaavaksi. Ja mä haluan, että YouTube on mulle mikään stressaava kenttä. Se pitää olla nimenomaan se ihana leikkikenttä, missä mä saan aina ilmaista itteeni. Lisäksi mä haluan olla armollinen itselleni. Eli välillä, jos on oikeasti sellainen päivä, että mä jo aamusta huomaan, että tästä päivästä ei tule mitään, mun produktiivisuus tulee olemaan nolla, niin sen sijaan, että mä bässään itseäni siitä, minkä takia sä oot noin patalaiska tänään, niin sit on. Antaa sen hetken sille ja yrittää uudestaan huomenna. Että ei yritä aina vaan puskea, koska sen täytyy jossain kohtaa alkaa sit vahingoittamaan sua ittees. Ja mitä enemmän mä puhun tässä videolla, sitä enemmän mä tajuan, että mä teen täysin samaa, mitä joka ikinen ihminen tekee. Paljon suuria lupauksia, joista todennäköisesti osa ei kuitenkaan tule menemään niin. Eli käytännössä tässä videossa ei ollut mitään pointtia. Tämä oli itselleni vaan ajatusten purkua, että mitä mä haluan suurin piirtein tänä vuonna tehdä. Mä haluan nauttia tästä vuodesta, niin kuin joka vuodesta. Mä haluan vaan elää hyvää elämää. Se ehkä on se pääperiaate. Mites teidän vuosi? Minkälaisia lupauksia teillä on? Onko teillä jotain isoja suunnitelmia tulossa? Meinaatteko tehdä jotain merkittävästi eri tavalla tänä vuonna verrattuna viime vuoteen? Kertokaa teidän omista suunnitelmista. Se on aina sellaista, mikä mua kiinnostaa ja inspiroi kovasti, ja sieltä myös mä saan itsellekin sellaista tietyn tyyppistä voimaa tai jotain. Kertokaa, kiinnostaa kovasti. Ja kuten aina, palataan ensi videossa. Toivottavasti näitä videoita nyt taas alkaa jälleen kerran tulla aktiivisesti ja tiheästi, joten nähdään siellä. Moikkelis, moi!